koskaan pidä suutansa kiinni. Mä pidän sitä, joskus jopa monta tuntia putkeen. Ainakin aina silloin, kun mä tähän soffalle ryhmittyä, niin pystyn paneen boksin päälle ja sieltä mä alan kattoo näitä meidän hausin jaksoja. Kiva tsiikaa, kun välillä muut se kohdii. Mutta on tärkeää, että mä näen aina heikkoa. Tänä kun se ihan hyvinvointia, jotta sä nauttii sitä. Tilaa jo postiosoitteessa.